ollaan paikan päällä ja lähdetään verkkaamaan ja lähdetään juoksemaan vähän tuonne radalle. Tässä on pesitreenit samaan aikaan ja vähän rupesi kuumottaa, ettei voidakaan juosta tässä radalla, kun tässä on pesistadion keskellä ja lyö siellä palloa, mutta Jere kävi kysyä, että voidaanko me juosta kuitenkin tässä ympärillä. Kyllä me voidaan. Lähdetään verkkaan. No niin, nyt on alkuverkka tehty ja nyt mennään juoksemaan. Tän päivän reeni, eli joka 10 × 1000 metriä, joka 6 minuutti lähtee jokainen tonni. Eli mitä kovempaa juoksee tonnin, niin sitä enemmän saa palautua. Et noin 3 minuutin tonnia, se tarkoittaa, että 3 minuutin palautus välissä. Ei tuo ole helppoa. Tänään on mukana Jere ja Jere on vähän kokeneempi juoksija. Mä oon junnuna mukana tässä. Ja toivotaan, että tänään pallo ei tuu päähän. Mä pelaan tuolla pesistä tuolla takana. Ja kolmi jäljellä, 7 takana. Ollaan jo voiton puolella. Run. Oli, mutta tuli uusi ennätys yhteisajoissa. Viimeinen 1000 metriä, 2:51. Joo. Mitkä oli päivän fiilikset harjoituksesta? Ihan jees tälle jälkeenpäin. Ei se missä nimessä mukavaa ollut juosta aika raskasta 10 tonnia, mutta jälkeenpäin ihan hyvät fiilikset. Ja joo. Tästä hyvä jatka. Mitäs sit, häiritsikö pesäpalloilijat harjoitusta? Ei tullut palloa päähän. No niin, vaatteet vaihdettu ja nyt kohti koulu syömään vähän hernekeittoa. No niin, nyt rupeaa päivä olemaan pulkassa ja tänään tehtiin siis 10 × 1000 metriä, mistä puhuttiin viime videossa vähän, mikä on mun rankin reeni ja toi oli yksi niistä. Nyt ollaan taas lähempänä unelmaa. Se on moro.